Moi. Jos vartija haluaa tässä vaiheessa pitää tupakkatauon eikä halua päästä meitä eteenpäin, niin voitaisiko me tässä kohtaa pitää pieni neuvottelupalaveri? Haluaisiko Fennovoima keskustella kansalaisyhteiskunnan kanssa nyt tästä ydinvoimahankkeesta? Se on siitä, että te menette eteenpäin, niin mekin päästään eteenpäin. Mä en kuule oven läpi. Onko sulla megafoni? Käytätkö vaikka kuljettajan äänentoistolaitetta, jos et sä halua avata ovea? Tää olisi tietenkin vielä helpompaa, jos ovi olisi auki. Tässä maassa on tavallaan totuttu keskustelemaan tällaisista hankkeista. Se on enemmän sitä venäläistä meininkiä, että näistä ei keskustella, pistetään poliisit ja vartijat väliin. Mutta kun me tavallaan toistaiseksi ollaan vielä Suomen maaperällä 2 kuukautta tässä kohtaa, niin voisi niinku silleen pikkusen tätä kulttuuriperimää kunnioittaa ihan hetki aikaa. Eikö sulle makseta siitä, että sä puhut tästä hankkeesta? Mä en kuule, mä en osaa lukea huulilta. Joo, tuutko sä tänne juttelee? Tai mä voin tulla sinne juttelee. Leiriin. Tuossa leiri juttelee. Voitais keittää kahvit. Voidaan keittää kaikille kahvit. Meillä on paljon pullaa. Vartijakin saa pullaa ja kahvia. Matka jatkuu. Ahaa, matka jatkuu kuulemma. Mennään. Voitaisko vaikka paluumatkalla sit keskustella? Jos mä palkkaisin jonkun henkilön keskustelemaan hankkeesta, niin mä kyllä haluaisin ihan työajalla tekisi sen työn. Mielestäni on nyt vähän sellaista niskuroimista, ettei tehdä sitä, mistä työnantaja maksaa.